Hei, kuinka kauan te olette soittanut harmonikkaa? 2,5 vuotta. Koska on sä oot? 2,5 kai. Niin, että olette aloittanut yhtä aikaa. Mikä harmonikan soitossa on kaikista parasta? Ehkä nuotit ja se soittaminen. Mikäs sun mielestä? Esiintyminen ja se, että niinku, saa jonkun kappaleen valmiiksi ja sitten saa uuden kappaleen. Niinpä. Teillä on ne soittajaiset tulossa, niin onko se semmoinen, että onko niitä aina kiva pitää, että se pääsee esiintyä juuri? Joo. Sanoit, että sä tykkäät siitä, kun on niitä nuotteja. Onko nuotit ollut helppoa opetella vai onko se ollut hankalaa? Helppoa. Okei. Onko sulla ollut kans helppoa? Joo. Hyvä. Te olette täällä Lounais-Hämeen musiikkiopistolla opettelemassa että harmonikan soittoa, niin millainen toi opettaja on? Kiva. On kiva. Antaako se paljon kotiläksyjä? Välillä. Joskus. Mutta paljon harjoittelette täällä tunneilla, eikö niin? Joo. Hyvä. Mitäs, tuleeko teistä isona sitten taitavia harmonikan soittajia, soitatteko te jossain sitten orkesterissa? En mä tiedä. Et säkään tiedä. Okei. Okay. Mitenkäs, sopisiko tämmöinen harmonikan soittelu kenelle tahansa? Joo. Kuinka usein te käytte täällä harjoittelemassa? Viikossa verran. Kerran viikossa kanssa. Soitatteko te aina yhdessä vai onko teillä erikseenkin harjoituskertoja? Meillä on erikseen sitten välillä yhdessä. Onko kivempi soittaa yksi vai yhdessä? Yhdessä. Miksi se on kivempaa? Siinä on vähän erilaista. Eli molemmat soittaa vähän omaa juttua, mutta silti ne sopii hyvin yhteen, eikö niin? Joo. Onko jotain, mitä te haluatte itse kertoa, että mikä harmonikan soittamisessa on semmoista erityisen kivaa tai muuta? Ehkä yhteissoitto. Sä opetat täällä Lounais-Hämeen musiikkiopistolla taiteen perusopetusta musiikin saralla. Minkälaista se opetus on verrattuna semmoiseen perusopettamiseen? No, hyvin pitkälti tietysti. Siinä on samoja elementtejä, jos ajatellaan ihan niin kuin muualla tapahtuvaan opettamiseen, mutta täällä tietysti edetään niin kuin portaalta toiselle, että täällä aina on semmoisia pieniä tavoitteita sitten, joita kohti edetään. Mitkäs ne ensimmäiset tavoitteet on, kun harmonikkaa lähtee harjoittelemaan? No ihan ensimmäiset tavoitteet on, riippuen tietysti soittajan iästä, niin, se, että se soitin saadaan siihen syliin luontevasti ja saadaan sormet vähän toimimaan ja sitten liikuteltua tätä paljetta. Tässä pitää tehdä useampaa asiaa tietysti yhtä aikaa, että sormet liikkuu ja paljen liikkuu. Ja joskus kun on ihan pieni aloittelija, niin sekin on sitten haaste, että opettelaan pysyä tuossa jakkaralla paikallaan, ettei pyöritä koko ajan. No, mutta nyt sulla on selkeästi kaksi hyvin oppinutta opiskelijaa. Kyllä. Täällä, koska molemmat pysyy penkillä ja molemmilla tämä sylissä myöskin ja molemmilla sormet ja myöskin palkeet liikkuu. Juu. Miten, kuinka pitkään taiteen perusopetus kestää? No nykyäänhän se on kyllä hyvin niin kuin, riippuu soittajasta, että mennään aika lailla soittajan tahdissa. Mutta aika usein perustaso on saavutettu suunnilleen kuin peruskoulukin. Peruskoulukin on soitettu. Toki sitten on ihan yleistä, että joku jatkaa vielä perustasolla siellä lukion puolellakin tai lukioiässä. Mutta suunnilleen sillä lailla, että sitten syventäviin opintoihin voidaan siirtyä tosiaan usein siellä lukioikäisenä. Kuinka nuorena harmonikan soittamisen voi aloittaa? No nykyään on aika pieniä aloitussoittimia, niin voi kyllä aloittaa ihan 5, 6, 7 on tosi hyvä aloitusikä. On niitä pienempiäkin hurjapäitä, 3-4-vuotiaanakin on tartuttu harmonikkaan, että aika pienenä kyllä pääsee aloittamaan, jos intoa vaan löytyy. No, miten sitten, jos ajatellaan, että normaalisti taiteen perusopetuksessa on se, että suunnilleen sitten kouluiässä on opinnot suoritettu, mutta jos onkin joku, ketä haluaisi vähän vanhempana aloittaa opiskelun, niin onko sekin ihan ok? On sekin ihan ok. Kyllä vanhempanakin voi aloittaa, että ilman muuta. Niin kuin sanoin, niin nykyään opetussuunnitelma menee yksilöllisesti, että mennään yksilön mukaan, tilanteen mukaan. Kyllä, eli jos on ahkera opiskelemaan vaikka kotona, niin sitten saattaa olla hyvinkin, että menee hyvinkin vähemmässä vuosimäärässä kuin sitten jollain toisella. Kyllä, sitten voidaan edetä vähän tiukemmalla tahdilla. Millainen tausta sulla itsellä on soittajana?
No mä olen aloittanut itse soittamaan pianoa 7-vuotiaana ja sitten mä oon 9-vuotiaana innostunut harmonikasta. Ja hakeuduin silloin sitten 9-vuotiaana silloiseen Forssan musiikkikouluun ja sillä tiellä sitten ollaan, että kävin silloin Forssan musiikkikoulun ja hain sitten sieltä ammattiopintoihin. Eli tutuilla kulmilla ollaan. No niin, kyllä, just näin. Ja tosiaan teillä on soittajaiset nyt tulossa ja ilmeisesti sinne saa kuka vaan tulla kuuntelemaan näitä nuoria ihania harmonikan soittajia, eikö niin? Kyllä vaan, täällä musiikkiopistolla kun järjestetään konsertteja ja soittajaisia, niin ne on kyllä avoimia yleisölle, että lämpimästi tervetuloa kuuntelemaan näitä nuoria taitureita. Minkä niminen tämä uusi soittaja sitten nyt, mikä tulee? Eli nyt mennään sellaisella teemalla kuin kohti harmonikkasoikoon tapahtumaa. Meillä on tulossa tuossa Jokioisilla 11. helmikuuta tällainen kilpailutapahtuma ja täältä musiikkiopistolta on kaikkiaan 12 harmonikan soittajaa innostunut tänne tapahtumaan osallistumaan sitten tämän viikon soittajaisissa kuullaan sitten niitä harmonikkasoikoon tapahtuman kappaleita. Mahtavaa. Ei muuta kuin kaikki paikalle. Juuri näin.